Kaikki se on Jesper tänään pelata Minecraftia. Ja mä oon siis mun kaverilla. Moro. Mä näytän mun Herobrine-skinin. Joo. Okei. Hi there. Hi there. Hi there. Kattokaa, kun se laittaa se ihan lähelle se skini. En mä halua. Säikäyttää. Mä laitan tätä päälle. Tapa aironkolainen. Rauhallinen. Joo, totta. Mennään. Bye. Juutaan videota seurattaessa. Moikka!